Mitä neuvolassa tapahtuu? Mistä saan apua parisuhdeongelmiin? Mikä ihme on perhevalmennus? Miten haen päiväkotipaikkaa? Entä mistä löydän kivaa tekemistä meidän perheelle? Helsingin kaupungin perheentukisivusto tarjoaa paljon palveluita ja tietoa, joita on aikaisemmin voinut olla vaikea löytää. Helpi.fi/perheentuki kokoaa yhden osoitteen alle luotettavaa tietoa esimerkiksi lapsen kehitysvaiheista, hoidosta ja lapsiperheiden palveluista Helsingissä. Sivusto on jaoteltu lapsen iän mukaan ja uutta sisältöä tuotetaan jatkuvasti. Tervetuloa perheentukisivustolle!